Erittäin mukavaa tirstai-aamupäivää kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille. Mitäpä olette mieltä? Onko 23 senttimetriä tarpeeksi pitkä ja riittävä? Mun mielestä tää on kyllä oikein hyvä sellainen nälän herättelypatonki. Jos vaan pystyisin, niin vaihtaisin täysjyvä patongiksi. Enkä päässyt vielä parhaimpaan kohtaan. On. Femma kautta femma. Seuraava baitti tulee olemaankin. Kyllä gileepoo. Ja hei, hei, hei rakkaat. Muistakaapa illalla 9:30. Tulla linjoille. Pidetään taas mukavat ja rakentavat keskustelut.